katsoa mihin tässä ojusta pitää mennä tuohon vanttaukselle syömään, kun on nälä. Noniin. Pikkutauko pietty tuossa lanttauksella ja seikkailu kelekkailu. Siellä pötkötteli makiasta. Pyöritellä se tuon rinteen alas. Tuvettapa töi. Joo, ei se ole homma eikä mikään. Tai on se vielä. Siellä se vielä pötkettää, mutta tuota... Onneksi olen käynyt Oula-Matti Peltosen taljakurssin. Näin taljaat kelkkasi irti hangesta, rinteestä. No mä luulen, että tässä tunnissa ollaan ainakin viisaampia tai enemmän junassa. Tästä pitäisi mennä, mutta tuota... Siitä meni ukkokin läpi vaan. Umps vaan. Täytyy ottaa kiertotie tuolta. Ajaa vähän takaisinpäin ja sieltä ei tarvi ottaa turhia risteitä. Joo! Nousin tänne Jaurutunturiin. Mahtava nousu. Eilenkään ihan ei hiki pirahtanut, mutta lähellä olin. Nyt siinä kelekan perä on tuolla vähän syvempänä. Tuo keula on vähän tuolla korkeampana. No ei se auta. Viikata takki hangelle ja pikkusen lapioja, niin